OpenAI on julkaissut Sora 2 videomallin sekä sovelluksen, jossa uudella videomallilla tehtyjä teoksia voi katsella. Sora 2 tuottaa tekstisyötteistä entistä realistisempia äänillä varustettuja videoita. Videomallin ja sovelluksen saatavuus on toistaiseksi rajoitettu tiettyihin maihin ja laitteisiin. Julkaisu on herättänyt ihailua teknisestä edistyksestä, mutta myös huolta tekijänoikeuksista, identiteettien jäljittelystä sekä tekoälyn vaikutuksesta mediakulttuuriin. Oulun ammattikorkeakoulu ja OSAO ovat tuoneet Suomeen ensimmäiset Mirokai-humanoidirobotit, joita on tarkoitus käyttää tukemaan iäkkäiden ihmisten toimintakykyä, itsenäisyyttä sekä hoivapalveluja. Robotit osaavat keskustella, kantaa kevyitä esineitä ja pelata muistipelejä ikäihmisten kanssa. Robotit eivät vielä kykene itsenäisiin tehtäviin tai korvaa ihmiskontaktia hoidossa, mutta ne voivat toimia arvokkaana lisänä hoitoympäristöissä, kunhan ihmiset koulutetaan käyttämään teknologiaa oikein. Prototyyppien hinta on noin 100 000 euroa. Nvidia sijoittaa $1 miljardia Nokiaan ja saa sillä noin 2,9% omistusosuuden yhtiöstä. Yritykset tekevät yhteistyötä tekoälyhyödyntävien 5G- ja 6G-verkkojen kehittämiseksi. Nokia aikoo käyttää sijoituksen varat tekoälyä käyttävien mobiiliverkkojen, datakeskusjärjestelmien ja verkkoinfrastruktuurin kehittämiseen. Uutisen jälkeen Nokian osakekurssi nousi yli 20%.